onneni on olla Herraa lähellä. Mä oon laulunut noin niin kuin varmaan 100 kertaa joskus, mutta en mä kyllä silloin ollut Herraa lähellä. Mä tunnen gospelmusiikin, mutta olin rippikoulussa, olin seurakunta nuori, mutta sitten kun irtauduin ja nyt on 10 vuotta myöhemmistä asiaa miettinyt, niin en mä ollut ketään uskonnollista tavallaan Jumalaa lähellä. Mistä tässä on niin kuin kyse? Gospelmusiikki on hirveän tuttua, mutta toisaalta aika tuntematonta. Jos miettii sitä mun kaltaisen ihmisen, joka nykyään ei ole sillä tavalla niin kuin uskossa, mutta hyvin kiinnostunut, niin ei sillä ole mitään sanottavaa mun kaltaiselle. Se on lahkolaisten omaa hommaa. Siellä jossakin ne laulaa keskenään. Gospel on hirveän tarkka siitä, että ollaan uskossa ja sitten se ei olla, niin mieluummin pitäisi tulla, mutta ei se niin kuin tule vastaan meitä, jotka ehkä olisi kiinnostuneita. Se mua vaivaa. Ja jotenkin, siis aina puhutaan uskontojen uhreista, niin puhutaan lestadiolaisista, puhutaan helluntalaisista. Ja se on hyvä, että ne tarinoita kerrotaan, mutta täällä mainstream puolella, niin sielläkin on ongelmansa ja niihinkin pitää puuttua. Ja mulle tämä gospelin tämmöinen tietty hurmahenki on kyllä yksi kanava sinne. Sitä mä tässä jutussa tutkin.